Jos sulla on hyvä positiivinen asenne, niin sehän se tarttuu muihin. Rohkeasti vaan. Täsmällisyys on hieno ja jalo taito. Koittakaa noudattaa sitä. Verkostoitukaa. Olkaa avoimia sillä tavalla, että tutustukaa uusiin ihmisiin. Ja verkostoitukaa ja olkaa ihmisten kanssa väleissä. Ja yksi mikä tuossa tuli myöskin näissä alkupuheenvuoroissa ja juonnoissa jo esille, niin on se kielitaito. Eli olkaa rohkeita ja käyttäkää sitä kieltä, koska se on myöskin erittäin tärkeä työelämän taito tänä päivänä. Pitäkää itsenne virkeänä ja hankkikaa niitä kouluttautumismahdollisuuksia myöskin tämän paperin jälkeen. Kannattaa asennoitua siihen työhön niin avoin mieli ja se asenne lähtee kuitenkin omasta itsestä, ettei kukaan tule sanomaan, että riippuu nyt 100% asenne tähän hommaan ja riippuu kuitenkin, että ei, mä oon 50%, niin sitä ei kukaan muu voi vaikuttaa kuin sinä itse siihen. Niin hyvä asenne ja tietenkin sit saa ottaa tavoitteet. Et jos asenne on semmoinen vähän hälläväli, no en mä tiedä tälleen, niin todennäköisesti ne tavoitteet, mitä sä joskus asetat todennäköisesti työurallesi, niin se on paljon vaikeampi saavuttaa, kun sulla on hyvä asenne. Hyvällä asenteella, kun jaksaa vaan panostaa ja asenne kunnossa, niin ne pystyy saavuttamaan. Jos sulla on hyvä positiivinen asenne, sehän se tarttuu muihin. Silloin se yhteiskemia siellä työryhmässä toimii paljon paremmin, kun jos on jollain sellainen iloinen virta asenne, niin sitten sä huomaat, että itse, se tarttuu muuhun. Tää onkin just näin. On toki on päivä, että ei vaan kerta kaikkiaan tunnu hyvältä, mutta kannattaa yrittää vaikka pitää se pieni hymy siellä, mikä meillä on vuorovaikutuksessa tärkeä vuorossa, esimerkiksi puolustaminen. Esimerkiksi jos mä puolustan pallista, mä en näe mun selän takia yhtään, että mitä siellä tapahtuu. Niin siinä mielessä mä joudun luottaa mun omiin toisiin 4 joukkueelaisiin, missä mun selän takana on. Ne joutuu kommunikoimaan vuorovaikutuksessa, kertoo mulle koko ajan, että missä on mies, missä pallo, miten liikkuu, tuleeko screen, pitääkö varoa jotain. Se on erittäin tärkeä myös sitten normityöelämässä, että siellä pitää vaihtaa mielipiteitä ja näkemyksiä työelämässä pystyy kehittymään, niin se kaikki tapahtuu vuorovaikutuksesta. Jos kaikki on hiljaa, niin ei silloin ole mitään tapahtunut, ei kukaan kehity eikä mitään, niin uskaltakaa mennä juttelemaan eri ihmisten kanssa ja puhukaa. Niin hyvä siitä tulee. Ja pitäisi koko ajan minun mielestäni, pitäisi koko ajan uskoa itsestäni vähän enemmän kuin miten se oikeasti on. Rohkeasti vaan. Kun te haluatte oppia, niin teidän on mentävä edes vähän epämukavuusalueelle, haastattava itseämme. Ja sitten se oppiminen tapahtuu, kun palautat takaisin sinne mukavuusalueelle. Niin kehittyy se lihas siinä, kun maksimit on ylhäällä vai siinä, kun se lepää? Levossa. Se sama koskee kaikkea oppimista ja kehittymistä. Teidän pitää haastaa itseämme, tehdä välillä todella vaikeita asioita. Ja sitten palata takaisin sinne mukavuusalueelle. Te voi koko ajan haastaa itseämme. Mutta jos ette haasta itseämme, niin aina vähän tapahtuu kehitys. Se hetki, minkä aina käytätte jonkin asian, niin tehkää se kunnolla. Panostakaa siihen hetkeen, mitä olet sillä hetkellä tekemässä. Jos on vaativaa, niin muistakaa sen jälkeen vähän levänä, kun sitten silloin te kehitytte. Kiitoksia, annetaan vielä aplodit.